Saanko ton sillä lailla herkästi? Määrittele herkästi. No tee tota... I'll be by your side forever. I'll pave the way. You'll need this for a long time. I'll be by your side forever. Ainoa mitä mä osaan. So, tulisiko siihen laulaa tuon heti seuraavaan, minulla on se melodia se kitara. Ei, se on välisoitto. Voi vitsi, siellä olisi just sopinut kiva. Matalaa. Se olisi niin hyvin laulaa tuohon. Voisi jotain fiilistellä tuohon niin hyräilytiin, tiedätkö? Mä laitan se kertsi, mitä mä kuulisin tän. Olisi niin kuin, että tähän tulisi jotenkin vaikka örkellä se. Eikö voi hyrällä vaan tuota... Niin. Oh shit! Jumala. Voisiko toi olla vaan suoran? When the time is right. Okay, yeah. Thoughts may be freed when the time is right. Problems, evil thoughts, never let them take control or make you forget that you're bald, cause when asking for help... Baldin jälkeen tällainen ton kokoinen tauko. Okay, well, to make you forget that you're bald, cause when... Kuinka pitkä se tämä on? I'm trying to visualize the break. Problems, evil thoughts. Problems, evil thoughts, never let them take control. Or make you forget that you're bold. Cause we're asking for help, you may hesitate. But with the right call, we'll take you to small as the bliss. Great as the bliss. I'll say again. Problems, evil thoughts, never let them take control. Never you forget that you're bald. Because when you're asking for help, you may stay. I've been lied to. It was not this small. Ei ollut noin pieni. Okay, bro. Mä olin väärässä, bro. Make you forget that you're bald. Because when you're... Vittu, mä olin väärässä. Joo, just siinä. Joo? Oli juuri oikea. Problems, evil thoughts, never let them take control. Or make you forget that you're bold. Cause when I ask you... Toi on vähän sellainen, että se on niinku vähän puhuttu, että se on niinku laulettu. How many times you have to fall? Kyllä se menee vähän. Oh. I got this, bro. Vittu, en kaa. I do not got this. Nyt siihen tuli se toinen. Tuleeks tää nyt pirennettynä? Pirennet out the sky! Tää laulaessa on se Even up the sky! The sky! Onks sä äänittää näitä ihan? Voima. Oh god! Aina mun vetää uudestaan toi on jo roo, mä kuolen. Jumala! You have to fall.
suotan. Tän oli kans puhdas tänne. Mine and fall, so you won't carry the weight on your own. Wow, bro. Wow, bro. Set them free. Oli se hyvä. Ja oli hyvä, mutta liian hiljainen. Ei siis sillä se tone on niinku sillä, että se on niinku. And set them free. And set them free. Pitäis olla. Sinne vähän taustalla. Koska tuntuu, että se ei ole ihan niin ymppi, se lähtee tohon lauluun, mitä sen pitäisi olla. How many times you have to fall? Oh, oh shit, bro. Eikö semmoista tuntuu, että se tarttee ton? Ei se tarttee. Bro. Se kuulostaa, että mä oon hyvä vokali. Kuulostaa, että mä saan hyvin high screamin.